Tämähän on huonompi gruppi kuin Bugi Gruppi. Vittu! Joo. Ja toskin, että miksi me ei voitu mennä sinne omille paikoille, kun puolet gruppista oli kuollut, niin se vähän oli sitten se keskittyminen siinä, että sä nostat 4 ihmistä, niin se oli vähän... Eikö siis, saman tien kun mä nousin, mä sain markkeri. Mä olin jossain vitu tuolla B ja A välissä, mä oon, joo. Haluatko sä mentankkaan jo? Miks? Se ei pidä vaan sitä Shield Rothia, että tää on agrokomboa niin lähelle agro. Niinku, täällä on joku likainen Black Mag. Yöure, mine. Varokaa sitten niitä palloja. Palloja! Joo. Nyt tulee palloja. Kiitos kun muistitte. Boltseja tulee. Mitä? Mitä boltseja? Let's, oi. What the fuck is a bolt? Se on boltti ja pallo. Boltseja. Boltseja. Ominous wind. Mistä vitusta mä sain tollasen ominousmintin? Se vaan tulee. Se vaan tulee johonkin. Älä mene toiselle semmosen lähelle. Tai siis älä koskes toisiin. Ai heti pitää mennä koskeella. Se on vähän niinku kikkelit koskis toisiin. Se ne räjähtää. Nois. Jeeeee. Mä niin tykkään tästä. Oi jumalauta. En. Mä koitan pelaa hiirellä tätä peli. Jaa. Semmoset pelipistikit siellä. No vittu! Mä en taas niinku vittu mä oon oikeesti jotenkin sokee. Mä nostan. Kiitos. Se on jotenkin hämää, kun tulee vitun kirkas paska, jos on keskellä reikä ja sitten samaan aikaan se tummenee se vitun reikä, niin on saatana erota, että mitä helvettiä. Jaa, saaks mä vähän elkkaa? Joo joo, kyllä kun tässä on kerkeä! Kiitos. Ai sekin on ollut. Mä ois tarvinnut mitä. Mä oon manavartikin. Behold! Forgiven for. Jee. Star Fox. Voiks mä vaan kuolla tässä kohtaa, mä en jaksa. Voit. Joo. On niin, oikeesti ihan vitun tylsä tässä kohtaa. Turhaa filleri. No en mä tiedä. Jaksa kesken raidit. On niin hauskaa filleri, Imo. Tämä. Se heittää aina tän samalla tavalla. Mä pasken paljon filleriä olla. Jos mä saisin hakata jotain vitun dammia vaikka tän saman ajan koko ajan, niin sit se olisi kiva. Olis niinku jotain muuta tehdä. Olis joku minipeli, mitä voi tehdä samaan aikaan. Jos joku sudoku tohon ruudulle. Oi vittu, jos joku semmonen shooten. Pistäis joku semmonen shooten mappi, niin se olisi ihan siisti. Mutta kun tässä ei tehdä mitään muuta kuin väistellä. Kaikista parasta olisi, kun pelattais korttia tässä ilmassa. No more games. Tää vois olla vaan niinku jonku... Sieltä tulis jotain toisia palloja, mistä niinku sais jotain buffeja tai jotain niinku jotain... Mitä sais vaikka tuhota tai jotain niin... Jos vähän jännää, kun noin markkerit lentäis meidän mukana tuolta ylhäältä. Niin,
näkee vähän niin, miten toimii oikeesti tää. No joo. Nää on aika taitavasti kusettaa kameraa mun mielestä. Grafiikat eivät olekaan se, mikä oikeasti pelissä on. Kyllä. Tää peli on kyllä hyvä esimerkki siitä, miten niinku... grafiikat on nimenomaan vaan visuaalista, et ne ei niinku... suoraan vaikuta yhtään mihinkään. Niin. Siis onko mua huijattu? Mistä mä oikein maksan? Mitä helvet? Jäskätti yltiks varmi vielä tuohon. Häh? Ai. Täytyy näyttää mun kahdesta joku yhtä paikalla. Taakse! Perus. Kääntö. Hyvä aina, hyvä aina miettiä silleen, missäköhän se takapuoli on, kun kaikki seisoo. Ei se mitään ole kokonaan se kääntyy vähän siinä, Voi vittu. Ihan kokonaan pitää olla pääkarkissa. Voi joo. Tipsikää kohti omia paikkojanne. Ei mitä, pudottaaks tää kolme näitä tai jotain? Eikö tää oli se, joo, eri juttu. Ei mitään. RDN. Au! Kusopana lauta. Tästä teki 22 tonnia damagea, en mä. Joo, se tornado iskee ihan vituja, kun se tulee tällä. Joo. Mä vaan kuolin siellä suorilla. Tulee taas joihinkin ne paskapuulet. Joo. Kebabissa on. Ja nyt ei lyödä tota äriä ollenkaan. Ollaan vaan siinä. Joo, ei. Joo. Tulkaa tänne ja sit muistakaa liikkuu saman tien pois. Pistäkää sivuun. Ja uudestaan. Ai! Ai. Oh. Ja taas. Jee. Mulla onkin vähän silleen, että... voinut väistää kuulua. Järkästä käykö tankki. Sitten tankki LP, kun toi akut ei kästi alkaa olla lähestymässä loppuun. Olkaa tossa mun stellarissa sitten, kun me ollaan menossa tuniin. Voi heittää LB. Juoskaa sivuun sitten. Vai niin, joutas voi. Mulla tippuu pitun kulli. Ah, ei mun tarvi liikkua. Nois. Menkää kohti omia paikkojanne, jos kykenette. Just tossa melee kompo tässä. Ah, no siis... Ei mitään hattu, mut vaan valmiin. Joo joo. Joo joo, ees. Mä tajusin tohon, mulla on displacementtikin. Kovan käydessä. Joo. Menee hetki, mutta... Tuli tää. Varokaa sähköjutut samalla. Mä oon liian kaukana tosta vidun bossista. No, rinkin. Tätä sivuun. Oho. Seisoo suoraan siinä. Ai, Joni Akra. Se vielä osuu. Eka stäkki, eka stäkki. Mä oon kuollu. Olen tähän. Näin. Sattuu. Ei riittänyt monavardi. Tai ois riittänyt, jos sulla enemmän HP. Toka stäkki. Muistakaa sitten mennä taakse tästäkin. Joo. Joo. Taakse. Joo, se vähän kääntä taakse. Nyt mä oon kyllä ihan varmasti. Mikä toiselle puolelle kuin toi etunuoli. Jep jep. Aika helpoin silloin, kun ei meinaa nähdä mitä. Haluuks nähdä mun etunuolen? Saa ihan just herät. Ai jaa, oisit sanonut, niin mä oisin voinut nostaa. Mä muuten nostin. Ei, mulla ei 2 sekuntia kuulta on. No, oisit sanonut. Kyllä kato, kyllä mä voin hoitaa. Eikös mitään hätää.
ei tarvii väistää tai jälkeen mihinkään heti. Tulee kai palloja kohta. Tai jälkeen tulee palloja musta. Pitäis tässäkin nyt taas mennä kohti niitä omia spotteja. Mulla on aika vitun vähän HP:ta, mä hiilaan itteeni. Mm. Jos se riittää. Kyllä se riittää. Ui! Toisessa päässäni. Joo, ei siis. Joo, mä pystyn kyllä hiilaan itteeni just tolossa. Tässä ei pitää silleen ottaa damagea, niin... Mulla vaan pitää sanoa, jos mun pitää hiilaan itteeni. Oho. Tää vittu! Saatana. Sori, mä en osaa sanoa, että jollekin tietylle henkilölle hiilaa itseäsi. Ei, mutta siis se ei oo, et jos joku ei oo vaikka rangelu. Mä osaan sanoa tietolle henkilölle, että tapai. Se vaan katos. Uhuh. Kato. Yläkkos lanse. Kyllä kannatti, ei vaan. Ja ne on tos lähtee juomaan sitä viittaa. Pitäis ei, ei ois itekki lähtön. Mene. Suora